Remo täällä ja Vaagerit jatkuvat. Nyt sitten pitkästä aikaa taas. Tämä on Vaager kautta Bounty sarjan osa 22. Vastaan tulee PR Perä. Voitte käydä katsomassa myös viime vuoden haastesarjasta, niin jätkä löytyy sieltä taustalta kyllä. Ja mä muistan myös, että oli myös EA-sodassa viime vuonna, mutta silloin oli jotain nettiongelmia. Ja ei päässyt meidän kanssa peleille. Mutta tänä vuonna, kun katsotaan statseja, niin jätkän keskeytysprosentti on 0. Ja Vageri lähetään. Nämä on vähän vanhat nämä statsit. Nämä on 24. Ja tämä pelihän pelataan on 25. Eli se on varmaan siinä viiden päivän aikana ehtinyt jotain pelaa. Niin tässä on nämä. 2 liigamestaruutta. 116 pelattu ottelu. Tässä ei ole paljon pelejä, niin se vähän vaikuttaa tuohon arvioituun ykkösdivarin voittoprosenttiin. Niin se on vähän silleen kiikun kaiku, koska se toimii parhaiten, mitä parempi on, niistä todennäköisemmin se ilmentää sitä, niin tässä se on 55, joten kuten nyt lähdetään tietysti aiemmasta huomioimaan, niin sillä ei ole mitään väliä, koska kuitenkin liigamestaruksi on tilillä, niin siitähän se kaikki on kiinni. Katsotaan Steam, katsotaan kohta se, mitä se on laittanut tonne, mutta täältä löytyy alemmista ketjuista Pavelski, Bergeron, Hall, Mov, Eberle, Kessler, Riemsdyk, Van, eikö toi Joffrey lopulla? Näyttää ihan siltä. Ja sitten Draisaitl ja Nykvist. Pakistossa Carlson, Josi, Burns, Kronwall. Ja kuten tässä näkyy, niin Mikki ei ole. Keskitytään. Ja hän laittaa myyntiin 15 tonnin maalivahtikulusti. Mä en nyt vielä katso sitä maailmaa. Katon tän suoraan tän palkkion, mikä on laitettu tänne näin. Se on tässä näin. Ja täältä löytyy 50 tonnia. Kyllä mä tähän yllättävän luottavaisin mielin lähden, koska toi, että se oli vaan 3-2 toi edellinen peli, nyt se antaa luottamusta. Katsotaan, kuinka pitkälle tää tappioputki lopulta tulee venähtää. Sillä näkyy oikein, että sillä oli joku nousi ne hyökkäykset siellä ennen kuin se sitten tuli sieltä. Mä tiedän, että Perä on pitkäaikainen katsoja, se tietää, mitä mä oikein duunaan täällä. Pitää lähteä uusille kikoille liikkeelle. Ei niitä voi yhdessä pelissä oppia. Mut sumppupuolustusta voi aina harjoittaa. Oi, ekan minuutin läpi. Ei menny. Lasits toista kertaa läpi saman vaihon aikana. Sieltä vapausmaali! Ai. Ei mennyt maaliin. Oli kyllä tärkeä aloitus. Nyt ei saa päästää vastahyökkäyksiin nopeasti sieltä. Ai. Ja sieltä tasoitus. On kyllä tehokasta toimintaa. Jos se edellinen peli oli niin kurinalaista ja tiukkaa, niin nyt on sitten jo 2 maalia tullut hyvin lyhyen aikaisen. Pitää tunnistaa se. Toinen läpiajamaali. Ai. Oikeesti hyväksytääks toi? Kyllä nyt on dramatiikkaa heti tähän alkuun. Siis tää on kyllä käsittämätöntä. Ui että mitä. Ui ohjauksella. Vähän Kesslerillis pomppii ohi toi kiekko tossa tilanteessa. Ajaa nyt puolustetaan. Ensin se syöttöpaikka pois. Ja sitten jotain muuta pois. Ai, taas huonoja avauksia. Kyllä tässä on juoni nytte. Ja näin. Vaan timerit pitää nyt kattoo. Nyt jos se saa tästä. Kyllä paha. Tota samaa näkyy kyllä on niin kuin potti jäähy. Kyllä mä näytän tästä ekasterästä selviämään niin kuin tasatilanteessa. Eihän mä luonnollisesti siitä matsista PR-perää vastaan. Kauan sitten muista mitään. Sinänsä tasasta. Ei paljon hyökkäysalajalla vietetty aikaa tässä nyt sitten. Se koitti noita syöttöjä, niin nyt ei mennyt nähtävästi kovin kovalla tehokkuudella sitten. Hyvä Bishop. Ai. Tällä hetkellä mä oon kyllä ihan puristuksessa. Nyt ei saisi tulla sitä. Kyllä tossa on mahdoton täys 2-1 hyökkäys ja siinä kun lähtee koittaa sitä syöttöpaikkaa, niin voi vetää kyllä ihan täysin vaan rystyveivillä. Vaihtoehdot on. Nyt on liikaa. Eipäs osunutkaan. Melkein tuli oma maali, mutta kyllä ton pelityyli nyt tajuu aika lailla ja Stali. Ja sieltä 2 maalin johto. Nyt on hyvä veivi. Hyvä maali. Hyvin oivalsin ton. En oo tommosia kyllä harvemmin tommosia teen itse asiassa.
Hyvä veivi, tossa kyllä pitäisi päästä sieltä. Ai, huonoa peliä taas. Ei vaan saa päästää noita vetopaikkoja. Oi, nyt tuli kala sieltä vihdoinkin. Kyllä kurinalaista peliä on ollut. Mullahan niitä jäähyjä kai on tässä ollut, jos on ollut. Ei siitä, Kuznetsov. Ja sitten heti perään alivoimalle. Nää marginaalit taas. Oi. Siis Stone. Okei. En painanut R1:stä ja meni noin ohi. Ja näin, hyökkäisellä aika, joo. Kyllä tämmöiseltä aika perukselta näyttää taas. Ei tos mitään, peli on mulle 0-0. Niin päässä. Tää on vasta kyse siitä seuraavasta maalista. Seuraavan maalin peli. Stone! Nyt taas ne avaukset. Jos tää tulee taas mun perustuuliroleen, niin tästä tulee maali taas. Mut ei, kyllä tää nyt haiskahtaa. Se jäi siihen keskustaan pyörimään. Ei Aikkel, ei näin. Ei Niederreiter, ei näin. Tää on vasta, tää on maalin peli. Noniin, seuraava hyökkäys taas. Nyt tää kyllä PR-perän tää lagi alkaa taas tuntua. Tää ei oo kyllä yhtään sen ihmeellisempää. Taas nää pomput. Ei, se pääsee kaksiköseen sieltä. Noniin, nyt tu menee Vlasic taas. No, saimme sen tämän hyökkäyspäivän aloituksen tässä 8-4-8, eli nyt on kyllä semmonen paikka, että mä tain ottaa aikalisän. Tuntuu vähän semmoselta. Ja Kessler tuli sitoo. Ai. No niin, nyt se kannatti. Kato, tuli ylivoima. Kyllä se otti hyvin riskejä taas tossakin. Ja taas hyökkäyspää aloitus ja mä pystyn vaihtamaan. Se oli oikeesti joku 2+2. Kyllä tää pitää. Tämmöset pitäis kyllä vaan hyödyntää. Ei, vähän lörtsyy siitä. Ai, siitä toista kyllä pitäis tehdä. Vaan voi mennä suoraan tommoseen äijään tossa. Joo, me ees Kessler vaihtoo vaan. Hyvä, ettei Kessler ota tosta jäähyä kohta. Pienestä kulmasta lakasta. Alle 2 minuuttia jäljellä. Äkkiä pois se. Ei tolleen noin. Ai. Oho. Hullu save. Ratkaisu, kyllä se vaan näin on. Ei me nyt ei. Näin. 5-3 voitto Vagerissa, kyllä. Näin se vaan on. Siihen se päättyi. Nyt voidaan lähteä taas puhtaalta pöydältä pelailee jatkossa näitä. Ja siellä on 2 ykkösketjun äijää. Sitten on Vlasic, joka sitten pääsi läpi ajoon. Se oli tärkeä maali, se oli avausmaali. Tää oli aika tasainen matsi. Mä lopulta jyräsin noin 3. erän laukaukset ja hyökkäys oli aika vähän sille. Luonnollisesti. Kyllä. Joo, se tuli sieltä. Olen vapautunut. Se oli siinä. Näkemiin tältä erää. Katsotaas vielä se palkkion saanti. Ja näin. 50 tonnia. Tästä näin. Mä laitan sille kapteenikortit.